Oh my god, that's big. That's so big. Holy shit. And we have to swim with those. Can you imagine? Limut ja kaljat on ostettu, tilattu, kyytiin ja yes bro. Ja sit niin nyt lähdetään Komodoille seuraavaksi. Woo! Kyllä kyllä! Kyllä kyllä! Seurataan miestä ja mennään meidän veneelle seuraavaksi. Oh, it's there! Oh. Yeah, my body's hurting. Yeah, it's Yeah. Yeah, I slept like almost two hours, did? 1.5. Yeah. And so you're doing like... Yeah. I immediately started to do that. Yeah. But it was so warm and like the constant noise makes you just sleepy. Yeah, that's true. Yep. Thank you. Yeah. Oh yeah. Tässä on meidän kabiini. Tuoksuu aika mielenkiintoista, mikähän tää on. Mä veikkaan, että se tuoksu vähän lievittyy, varmaan valot. Ja sit meidän tuuleti on tuossa, tuohan riittää vaikka 6 ihmiselle tuo okajamassa. Ikkuna. Sä tiedät kun taulu seinällä, maailman onnellisin taulu. Ja Verlan pötkötyyny täälläkin. Pötkötystyyny. Törkeen siistit kukka tämmöset. Ja jos täällä näkee torakoita, niin niitä todellakin kannattaa tappaa, koska me ollaan merellä, niin niitä ei voi olla kauhean paljon loputtomasti. Hyvin sanottu. Tervetuloa laivaan. 5 ihmisellä on vaan hytti täällä. Loput loppuu yläkannella, se mattojen päällä. Tässä meillä on keittiö. No niin, nyt ollaan kannella. Tällä hetkellä siellä on Veera köllöttelemässä. Nyt mennään kohti Komodoja. Parin päivän päästä nähdään liskot sitten. Vanua Adventuresin järjestämä 4 päivän ja yli 500 kilometrin mittainen meriseikkailu maksoi pikkusen päälle 100 € per naama, ja hintaan sisältyi kaikki. Paluumatka tosin piti hoitaa itse, ja me päädyttiin lopulta lentämään Floresin saarelta meidän seuraavaan määränpäähämme. Me törmättiin Vanua Adventuresiin täysin sattumalta, ja vasta oston jälkeen meille selvisi, että kyseinen firma on saanut muilta matkaajilta erittäin hyviä arvosanoja, ja voin itsekin lämpimästi suositella Vanuan matkoja kaikille. We're heading to Thailand, change of plans. Instead of 4 days, we're gonna be here 2 weeks. It's gonna be good. Also, we're having a beer for 2 weeks. Of course, we're gonna stop buy beers. Everything is on the house, on the ship actually. And what else? We're gonna have nice, good food. So tonight, sushi. Sushi! Of course, that's the way. No worries. Okay. Fellow. Thank you, Captain. Hi. Hi. Ollaan tuossa pikkuhyppylällä. Meidän vene on tuolla jossain. Sanoin Prommille, että et pysty juoksemaan tuonne ylös. No Prom juoksee nyt. En mä tiedä jaksaako se. Ja good luck! Sinä hollantilaiset ihan hullu. Ja tää on tosiaan, tää ympäristö on just sellaista, missä komodot niinku elää. Tää on aika jännä olla täällä. Myös henkilökunta oli todella rentoa ja lämminhenkistä porukkaa. Meidän noin 30 hengen laivatiimissä oli ihmisiä Ruotsista, Hollannista, Itävallasta, Saksasta, Briteistä, Kroatiasta, Ranskasta, Jenkeistä, Argentiinasta ja Chilestä. Kööri oli kirjavaa. Sekaan mahtui vähän hullumpaa ja rauhallisempaa luonnetta, mutta kaikesta huolimatta yhteispeli oli saumatonta. Ihmiset tuli toimeen keskenään ja tiimi oli erittäin touhukas ja aktiivinen. Yeah, now they're playing with us. Look at that! 3 guys are having a shower and I'm filming it. Yeah. Hey, come on, sugar tits. Just please continue. Reissun kohokohtia oli aina pysähdyspaikka.
Välillä oltiin hiljaisella paratiisisaarella, toisella kertaa erikoisella vesiputouksella, välillä huikeilla rannoilla ja koralleilla. Ja aina kun ankkuri pamahti pohjaan ja bintangista lensi korkki, niin alkoi aivan mieletön uimahyppyshow. Laivassa oli 3 eri korkusta tasoa. Eka oli about reilussa metrissä, toinen 3 ja korkein oli noin 5 metrin korkeudessa. That was bad! Don't do all. I think this is a bad idea. Don't be crazy. Oh my god! Oh shit. Okay? Wow! Osa porukasta osasi todella näyttäviä temppuja ja nämä tyypit oli kyllä täysin pelottomia hyppytaitureita. Omat bravuurit oli legendaarinen pommi ja täysin hallitsematon ja kefalokaudaalisesti etenevä kaoshyppy, jota ei muuten monet osaa. It's hot today. Yeah, it's really hot. Just hotter than the day. Yeah, I yeah. don't know how that is possible. Vihdoin ja viimein ollaan Komodoilla. Pistin tosiaan juoksulenkkarit jalkaan ihan just in case. Tervetuloa Komodoille. Siis oikeesti 5 minuuttia ja eka Komodo. Okay, that was so easy. I thought that we have to like hike 1 hour to see them, but it's just there. We just live with them. Yeah. Se on niinku isompia vielä niinku ottaa Oi. Turkan takana. Joo. Mun piti kovaa meteliä, siitä pitää pysyä yhdessä. Today we are going to take on medium track. Length of the trail is approximately about 2 kilometers and spend the time more and less 1 hour. Komodovaraanit ovat kaikin puolin hyvin kutkuttavia otuksia. Ne on maailman suurimpia liskoja ja isoin mitattu yksilö on ollut 3,1 metriä pitkä ja painanut 166 kiloa. Yksilöitä on yhteensä noin 4000 kappaletta ja ne elävät pääosin Komodon, Rinkan ja Padarin saarilla, Komodon kansallispuiston alueella. Ihan mielenkiintoisen fakta heitti just tossa, että tosiaan nuo komodot kun ne kuoriutuu, niin on tosiaan ne on kannibaaleja luonteeltaan. Niin ne pikkukomodot kiipee puuhun suojaan niiltä aikuisilta komodoilta, että ne ei syö niitä. Niin ekat 3 vuotta, elinvuotta, ne viettää pääosin puissa. Ne tulee alas vaan etsimään niinku ruokaa ja juomaa, mutta aina kun ne näkee komodoja, ne kiipee takas puuhun. Siinä menee komodon päivällinen ja illallinen. Keskimäärin komodot elävät noin 30-vuotiaiksi. Ne ovat kannibaaleja ja ne kykenee haistamaan veren yli 5 kilometrin päästä. Naisten, joilla on kuukautiset, ei kannata mennä saarille, ellei halua lisäkuumotuksena verenhimoista komodojonoa peräänsä. Tosiaan nyt selvisi sekin, että ihminen pystyy juoksemaan kovempaa kuin komodo. Ne ottaa vaan lyhyitä spurtteja ja ne pääsee vain 20 about. Eli jos sä oikeasti yksi täysiä, niin ne ei saa sua kiinni. Ja ne syö keskimäärin kerran kuussa. Komodon saarilla asuvat ihmiset joutuvat myös hautaamaan ruumiit paljon syvemmälle ja latomaan hautojen päälle isoja kiviä, koska muuten hauta tulee ryöstetyksi todella ikävin seurauksin. Komodojen salamyhkäisyys ei lopu tähän. Naaraat kykenevät synnyttämään vauvakomodoja täysin neitseellisesti ja komodon purema aiheuttaa merkittävää verenvuotoa, jonka seurauksena uhri vuotaa hitaasti kuiviin. Tämän ansiosta komodon ei tarvitse purra uhriaan kuin kerran ja tämän jälkeen löntystellä verenhajun perässä päivälliselle. Viime kerran vuoden 2017 keväällä komodo hyökkäsi turistin kimppuun, aiheuttaen vakavia vammoja. Viimeisten parin vuosikymmenen aikana kuolonuhreja on ollut reilu 10 kappaletta. Okay, that is Pumba. Oh wow. Selamat datang. Tässä voi olla oikeasti se auringonpaistessa 35 tällä hetkellä ihan oikeasti. Mutta mä oon kovasti herkutellut ajatuksessani lentävillä metukkaleivillä. Ruisleipä, missä on 3 sivua metukkaa, hitosti voita, 5 sivua Oltermannia, jälkiuuni, oululainen. Mä välillä hallusinoin niitä. Mä näen tuolla taivaalla, kun ne lentelee. Nyt sit tuli limu mieleen vähän. Nyt tekisi vähän kuplivaa mieli.
I'm wet all over. You're so hot and so wet. Yeah, so hot and so wet. Yeah, I'm ready. Ready? Even look me in the eyes. Weird. Loharit nähty, eli lohikärmet, eli komodon räköinyt. Aina melkoisia otuksia. Yllättävän rauhallisia kavereita, ainakin tälle toistaiseksi. Mutta täytyy sanoa, että se kun vastaan käveli, niin kyllä se niin kunnioitusta herätti, että ei siihen tehnyt mieli tielle jää. Sen verran isoja kavereita. Käydään vielä morottaan merten mystisiä jättiläisiä, paholaisrauskuja. Jo pelkästään sen nimi antaa pelottavan kuvan eläimestä, mutta viimeistään kun näet otuksen livenä, pelko on hyvin inhimillinen ja järkevä tunne kyseisessä tilanteessa, mutta se on kuitenkin turhaa. Nämä jättiläiset on kilttejä ja niiden ruokana toimii plankton. Nimi tulee siitä, että sen päässä sijaitsevat ja eteenpäin töröttävät evät muistuttaa paholaisen sarvia. Mitään muuta paholaismaista näissä otuksissa ei ole. Niiden läsnäolo oli suurta kunnioitusta herättävä, jopa rauhoittava. En osaa tarkasti sanoa, minkä kokoisia meidän kohtaamat paholaisrauskut oli, mutta isoimmat oli varmasti 4-5 metrin kokoluokkaa. Isoin koskaan mitattu on ollut siipien kärkiväliltään reipas 9 metriä ja painoltaan jopa 3 tonnia. Normaalisti paholaisrauskut ovat 4-5 metrin mittaisia ja noin 1600 kiloisia. Paikka, jossa me käytiin tervehtimässä näitä majesteettisia otuksia, oli syvä ja erittäin virtaisa paikka, jossa oli täysin mahdoton uida siihen suuntaan mihin halusi. Virta päätti sinun puolesta mihin suuntaan mennään. Mutta kun lopulta näki paholaisrauskun, tuntui kun koko maailma olisi pysähtynyt ja samalla pelko ja kaikki rationaaliset tunteet lakkas yksinkertaisesti olemasta. Uskomaton kokemus kerta kaikkiaan, ja kiitos siitä kuuluu rauskuille. Kuten kaikki muukin hyvä, niin myös tämä tapahtumarikas veneretki saapui lopulta päätökseensä. Jäähyväisissä oli jättämistä, koska porukka oli todella iso ja hitsautunut hienosti yhteen. En tuu unohtaa näitä tyyppejä ikinä, ja mun mieltä lämmittää suuresti se ajatus, että uudelleen näkeminen on täysin mahdollista. Kiitos tälle mahtavalle porukalle kaikista tarinoista ja jaetuista kokemuksista. Osa heistä on edelleen reissussa, ja osa suunnittelee tällä hetkellä kotonaan seuraavaa reissuaan. Huhhuh. Seuraavassa vlogissa mennään lopulta sinne vuorelle. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavan kerran aktiivisen tulivuoren kraatterissa. Se on moro!